Oi voi. Millä sisääntulolla? Mikä liike tuo oli? Robin, haluatko selittää uudelleen? Niin. Toikin oli ihan yllättävä vitun liike. Ja mä menen täällä tatilla tästä näin, niin ne ei voi ainakaan mennä. Millä tavalla toi on taittunut toi vitun maailma tässä? Mitä vitun liike tässä teet, Robin? Niin. Minä avaamassa kaappia äänekkäästi, kun kaikki on hereillä. Glock. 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 Minä yritän laittaa kaappia kiinni hitaasti ja rauhallisesti, niin ettei kukaan herää yöllä. Come! After time. What? Ah, mä kuolin vielä. Oh, enemy vasta et killaa totti tossa. Mä luulin, että se tapettiin ne, mut sit se... Niin mäkin luulin, että se kuoli. Okei. Mä kuolen. I don't have shield anymore. Let's go. Nyt mennään. Big. Mä oon täällä ylhäällä. Jop. Teres turret up! Turret ja Bobby, molemmat löytyy. S1. S kuoli. Ei estä ollenkaan. Hoki on täällä. Nyt se estää, mut ei muut. Nice, no niin, nyt se hoidetaan kotiin. Poika kotiin. Voitto! Aha! Nice! Poika kotiin. Let's go! GG Ets. Kaikki klipit tästä eteenpäin sijoittuvat 1.5-tuntisen sisälle yhdessä striimissämme, jossa yritin saada Tuomasta lataamaan Esportal-nimistä sovellusta. Ja 1.5 tunnin jälkeen huomasimme, että Tuomas lataa kyllä yhtä toista sovellusta, joka liittyy CS:ään, mutta silti väärää. Nimeltä Esea. Elikkä Tuomas latasi Eseaa ja siinä kesti 1.5 tuntia ja piti ladata Esportalle. Elikkä 1.5 tunnin jälkeen ei myös siltikään päässyt vielä pelaamaan. Ja monta kertaa näiden klippien aikana mä vielä mainitsen Esportalin ja mainitsen, että miksi tuolla lukee, että Tuomas lataa tai pelaa Eseaa. Mutta silti mä en jotenkin yhdistänyt niitä kahta asiaa päässäni, vaan mä ajattelin, että siinä on joku bugi. Mut joo, nautin näistä klipeistä, kun mä ja Tuomas ollaan ihan sairaan tyhmiä. Päivä. Eikö sä pelat Eseaa tän mukaan? Pelaa Esea. Vittu jaaha. Esea on toinen palvelu, ei Esporta. Pelaa Esea. Nyt me vedään kaikki habanerot samaan aikaan. Tuju. Tää helv... No niin. Se on GG. No GG. Tuu hautajaisiin. Ei tunnu missään. Maito! Ainakaan maito! Äiti, maito! Kohta mä raavin silmää ja mä oon silleen... Sit lähtee. Se olis siinä. Jep. Sit se on päivystykseen. No okei, okay, no niin. Täällä on vähän... Okei. Okay. Oi! Sagero! Shagero pisti 100 seuraajaa täynnä. Mitä? Wow! Kammo! Yeah. Mä menin kattoo yksi päivä, että kuinka monen seuraaja meissi oli. No, 27. Mä olin 13. Okay. 13. Kelas sit. Se on mun onnen numero. Mun F-Sekure sanoi, että älä mene tähän sivuun! Älä vittu mene tähän sivuun!
Kohta varmaan faija pamahtaa huoneeseen, että mitä helvettiä sä oot mennyt surfailemaan. Big titties, mikä tämä on? No joku Rami haluaa pelaa mun kanssa. Rami halusi mun pelaa, mutta ei se halua. Mikä tää Big Titties on? En tiedä. Kysy veljeltä. Vittu, oispa joku semmonen hyrrä täältä, tai mikä se on joku ilmastointi? Hyrrä. Vittu hyrrä. Tää on hyrrä pyörimään, niin kysy siitä. Hyrrä laitetaan tohon noin kuule pöydän päälle. Come on. Kyllä nyt virtaa tuuli. Kyllä nyt tulee. Tai jos se ilmastointi hyrrä, niinpä. Hetkinen, nyt. Okei. Okay. License agreement. ASL Gaming Online Inc. Jabadabadabadibaduba. Joo, accept. Joo, anti mennä. You wanna sell your show to the Jesus? You want to sell your wife? Yes. Yes, thank you. How many camels is your wife? Ainakin 4. No, ainakin 14. Oi! Tää tuli ihan elossakin siinä tapauksessa. Mut niinku silti mä oon aika vitu bro. Sake, katso striimiä. Ei mitään. Ei. Ah, okei, okay. Mä katon. Oo. Oh. Olisiko vähän kyykkyä? Olisiko vähän kyykkyä? Let's go. Mun kuulokkeesta ottaa kiinni, mä en pääse kokonaan seisomaankaan. Olisiko vähän kyykkyjä? Töhö Tuomas pitkästä aikaa. Mikä? Töhö Tuomas? Jaha. Niin, kyllä. Mutta no, sitä vaan pitkästä aikaa. Näin. Näin on. Vittu Aquard-keskustelu. Hei. Joo, hei, oli kiva tavata, moro. Säitä pidelly, tässä näette, kyllä. No siis kyllä, oli tota, joo, no hei. Joku kyllä juo. No, onko hyvä? Glu glu. Oikeastaan glu glu. Joo, hyvää vettä. Hörvät sille. Joo, kyllä. Iso duuni case, power supply, jäätee, OS, Windowsi, CPU, no sehän on toi uusi Snapdragon, memory on tuolla brain, hard drive, no se on hard drive, taitaa olla joo, Samsung. Videocard, Blackberry. Mitä soundcard? Patseri sininen. No nyt tää tietää mitä mun kaikissa osissa on. Okei. Okay. Information. Jaappa meille sitä ruutua, niin me tiedetään mitä se teillä teet. No herra jumala, mitä aktuaalista täällä tapahtuu? Hetkinen, onks tää nyt? Ilata vähän. Hello, this is the Microsoft Tech Support. No niin, Tech Support tulee kattomaan. Okei, okay. Täällä ollaan. Mitä? Toi on Esea. Toi on Esea. Esea. Okei. Piti hankkia Esportal. Niin, eikö mennyt nyt Eseaan menty? Eikö Esportal? No haastakaa vittu. Mä sanoin, mä mainitsinkin, että miksi mun lukee tuolla noin. Miksi mun lukee tuolla, että sä pelaat Eseaa, bro? Oi, bro. Perseen. Työtä kärpeen. Mä mietinkin, että miksi toi on noin vaikea. No niin, nyt toimii. Kato, nyt se on tämän dämmen. Kato, ei ollu sen vaikeampi. Nyt ei ollu sen vaikeampi. Sit kun ollaan tässä oikea sovelluksi, niin toimii. Joo, nyt täällä on tää Esea-klientti vähän. Onks se vähän? Mikä oot nähnyt tarpeeksi? Sinun täytyy käynnistää eSport-klient. No käynnistä. Voit kans avaa se Esean siinä sivussa. Näkkääks. Oho! Hey, there's something strange over there. Come on, let's take a look. Ah.
What? Sane mestari. Tuohan kuuluu noiden pelihahmojen äänet, mutta jumalauta. Olis pitänyt klippaa kyllä se, että mitä sä höllötit tää sillä aikaa, kun mä olin pois. Mun olis pitänyt tulla heti tuolla, kun mä tulisin takaisin, olis pitänyt painaa, että klippaa, niin mä en sen voinut kuunnella, mitä sä oot höllöttänyt. Olinpa höllö. Mä saatu bänni. Olis pitänyt putettaa kaikki, jos hän oltanut vaan hän sana, ja sit mä tuun takaisin ja katsoin, että striimi on loppunut silleen. What? Vetäisin 40 striikin. Voi mä muistan. 40 striikin. Mä muistan kyllä, oli pari yläasteella, sit mä striimasin joskus ehkä 8 tai 7 luokalla. Sitten silleen, Rami, voiko se striimaa? Mä laitan, okei, nyt mä striimaan. Sitten kaikki huus yhteen sanoi, ja mulla tuli semmonen vittu punainen naama ja tonnin setelemaan silleen vittu, ja laitan mä striimin pois. Oi, et.